Tota, aloitetaan lehdistilaisuus. Joensuun mailla Seinäjoen Jymyjussit ja Jymyjussit voittaa 0-2. Ansaittu vierasvoitto ja 3 pistettä Seinäjoelle. Onneksi olkoon Jukka-Pekka, onneksi olkoon Mikko. Aloitetaan vierasjoukkojen kanssa. Jukka-Pekka, kommentit pelistä. No tota, kyllä meistä niinku semmonen lataus ja kaksi peliä tossa peruttiin ja ei päästy pelaamaan ja vähän semmoista pientä nahinaa ollut. Ja niin kyllä se, niin kuin se kanavoituu oikein täl, niin kuin tänään. Et siinä olisi voinut olla mahdollisuus se, että menee perseelleen. Ja, mutta tänään kävi sitten näin hyvin. Ja on mahtava voitto, että 3 pistettä täältä. Mutta mä veikkaan, että täältä ei kovin moni joukko ihan pisteitä niin kuin tästä eteenpäin, kun mennään. Että siinä mielessä täydellinen reissu. Kysymyksiä Jukka-Pekalle. Kiitos. Kiitos. Juha, tällä kertaa ei kotiavaus mennyt niin kuin suunnittelitte ja pistet lähtee Seinäjoelle. Kommentit pelistä. Jymyjussit pelasi hyvin. Me taas alkuun lähti ihan hyvinkin vielä peliin, mutta jotakin siinä tapahtui. Sellainen halutoon ilme oli koko ajan. Kuitenkin ensimmäinen kotipeli Mehtimäelle. Pitäisi olla vähän toisen tyyppi. Järi hyvät lähtöasetelmat seuraavaan peliin. Niin, keskiviikkona kotona kasvojenpesupaikka. No, keskiviikkona ja maanantaina lähdetään Imatralla käymään välillä, niin siellähän se on parempaa peliä varmasti luvasta. Jes, kysymyksiä Juhalle. Kiitos. Mikko, onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Siinä oli aika paljon iloa ja tunnetta tuossa noin pelin päätettyä ja varmasti mukava matkustaa tästä kohti länttä, niin kommentit matkustaa. No joo, nyt yksi sanoi sen siitä tunnepuolesta jo, sitä ei tarvitse toistaa. Peli oli meiltä kyllä, tekisi mieli sanoa vähän, että hämmentävä hyvä, että en olisi osannut odottaa tuommoista. No sisäpelissä tuli sellainen 7-8 virhettä, mitä paloja maksavia virheitä, niitä tulee aina, mutta silti pystyttiin tekemään tuollainen määrä tilanteita ja juoksuja täällä kentällä, niin pitää olla äärimmäisen tyytyväinen. Ja ulkopeli, pari sovittua asiaa siinä unohtui, mutta lähestulkoon täydellistä, että erittäin tyytyväinen on. Kysymyksiä Mikolle. Hyvä, kiitoksia Mikko. Peni, ei halutunlainen avaus kotikentällä. Kommentit pelistä. Mitähän tuosta kommentoisi? Kyllähän se oli se oli ikävällä tavalla joku pieni tullahus siitä, mitä me emme halua olla. Kyllä tällainen kotiyleisö edessä apaattisuus tai haluttomuus, niin se on kyllä niin kuin, pelit voi päättyä ihan miten vaan, mutta esiintyminen oli niin kuin nolo. Vähän saatiin jossain kohin peli alkuun, niin sellainen, että siinä oli kaksi vuoroparia sellaista peliä, että oli vähän niin kuin tunteen poikasta, mutta ei tullut juoksuja, niin se tunne vähän hiipui. Ja niinhän se menee, että kun se itseltä hiipuu, niin toinen sitä herkemmin saa. Ja kun annettiin vastustajan sinnitellä, niin heidän toivo kasvoi. Ja sitten tietysti oli tiedossa, että muutaman juoksun tuo vainiopää saattaa tuossa lyödä. Niin se oli tilastollisesti odotettavissa, että mitä pitempään sitä kituttaa tuolleen tiukkana, niin sitten se voi kääntyä näin. Sitten se myös näin kääntyi. Että jos tässä mietitään runkosarjan arvoa ja tämmöisiä päiviä, jotka menee ohi, niin nämä on niin kuin anteeksi antamattomia. Oliko siinä vähän niin kuin spekuloitti, kun te saitte siinä alussa heti kahdessa eka vuoroparissa tilanteet päälle ja sitten ette saanut, niin sit se ilme jotenkin niin kuin katosin. Tuliko sinne sitten puristusta vai mikä ihme siinä sitten tapahtui, mutta siinä tuli joku ilmeen vaihtunut. Niin, en tiedä, tuliko sinä puristusta vai hävisikö siinä puristusta. Niin. Jotenkin siitä vähän niin kuin olisi mikroaaltouunista otettu piuha seinästä ja vähän se ruoka vähän viileäksi sen jälkeen jää. En tiedä, tuliko siinä puristusta, ehkä olisi kaivannut tänään sellaista. Ei voitot tuu, jos ei ole niinku semmoinen oikein nälkä päälle. Ja totta kai se ei ole niinku
olihan sillä, ei voi yleistää, että mietitään näitä Konstan Kettusen hieno matsi ja tuota, pilkahuksia, kun osaa ulkokenttä pelaaminen. Kyllähän siellä sitä haluakin oli, mutta tuota, varmasti se on iso kysymys, että miten myös joukkue valmistetaan, että saadaan se latinki. Se on meillä semmoinen aina kynnyskysymys, että ilman latinkia jäädään herkästi vähän niin kuin tapetiksi. Mutta kausi on nuori, ei tässä tuota, on näitä ennenkin alkukausia vähän suunta mutrusteltu ja sitten on lähdetty liikkeelle, mutta tuota, seuraavassa pelissä me pelaamme paremmin. Okei, kiitos.